No, me tehtiin vähän tämmönen katkerakatkuinen poikabändibiisi, koska on olemassa myös vähän parempia poikabändejä, niin kuin One Direction. Backstreet Boys. Backstreet Boys, voi vitsi. Mä itkin aika kauan, kun Zayn Malikin lähti One Directionista. Tota. Se on kyllä katastrofi. Mä itkin sitä, kun Backstreet Boys ylipäänsä lopetti. Tai se sekin comebackin. Niin, se comeback oli ihan mieletön. Oliko? Aika hirviä. Mulla on semmonen man boner samoin. Anyway. Mikä on man? Niin. Never mind. Kerrotaan siitä, me tarvitaan yksi kirja, se on O-kirja, 15 kirjaa, sillä tehdään poppia. Sitä käsiä yhteen tälleen. Hey, yes, yes, go, yes! Go, hey! Yhdellä kirjaimella tää koppi ja se on O.